relevantimpi kysymys on se, että miksi yhteiskunnan eli veronmaksajien yleensäkin pitäisi tarjota niin hedelmöityshoitoja tai tämmöisiä yhtään kenellekään. Että onko todella kyse semmoista asiasta, jota ihmisen ei voisi niin olettaa hoitavansa itse? Oliko se nyt Thaimaassa tämmöinen liiga, joka harrasti tämmöistä pimiää kohdunvuokrasta nimenomaan, että siellä saatettiin niin systemaattisesti naisia raskaksi ja myytiin niitä lapsia sitten eteenpäin tuonne Etelä-Koreaan. Että käytännössähän se, että kun joku asia on kiellettyä, mutta sille on kysyntää, niin rikolliset kyllä hyvin nopeaa luo sille markkinat. Että tämmöinenkin asia on niin paljon parempi hoitaa ihan sopimusoikeudellisesti vapaassa yhteiskunnassa. Että edelleenkään minun mielestä niin tähänkään ei pitäisi ottaa valtiolla mitään kantaa. Eli onko teidän kanta siis se, että valtion pitäisi muuttaa lainsäädäntöä niin, että se on mahdollista? Valtion pitäisi poistaa lainsäädäntöä.